No niin, terve taas kaikille, eli kun näette se klapat lelle ja joo, GTA Sound jatkuu ja lähdetään tekemään saman tien tehtäviä. Mitä ihmettä tapahtuu? Jää tuohon seinään kiinni. Joo. Tämmönen puki, no joo, otetaan taksi. Hei, pysähy! Aha, no ei oteta taksia. Otetaan vaikka tämä auto tästä. Ammuttaa tuon ukota kyyvistä pois. Jos mä osun tuohon, on niin herkkä tämä tähtäys. No en näköjään osu, joo. Ei oo aimaa siis tien, ei oo mitään aimiakkaan silloin. No tuossa on autovaloissa, otetaan tuosta. Eli joo, kartta on vaikka tyhjä tehtävistä, on jännä. Missä on se yksi tehtävä, mitä tehtiin viimeksi, se kiinarijäijä? Mä katson kartan kautta ihan. Tuolla tuolla punaale. Tää tuonne vajalle mennä joo. Ei vajaa vaan tuo pajaa. Se talli. Mennään sinne nyt tästä ekana. Saakeli mikä kolari. Melkein tappo. Nyt varmaan ehkä saatetaan päästä jopa eteenpäin tässä mitä ei ole tehty aikaisemmin tehtäviä. Tai sitten tuo voi olla vielä sama mikä ollaan tehty, mutta pitäisi olla ihan kohta siinä kohdassa, että mihin jäätiin viimeksi. Ei voi talo kyllä ostaa tuolta. Tuosta tuo autokaupan ostaa, vaikka mä sen ostanut jo. En oo ostanut jo. Mulla on ukko vielä kyyvissä. Tää ei takapäkillä äitävelle. Aha, en voi ostaa, no sitten joo. Se varmaan saa kohta tuo ostettua. Muistin mukaan se on ehkä pakollinen jopa ostaa. Nyt ollaan punainen tehtävä joo, tuonne vaan. Jaa, mikä tämä tehtävä sitten on? Katsottaapa. Old Rideri. Jaa. Partner. Jizzy, what's going on? Well, my business associates, they need a little assistance. And I thought of you, friend. Meet T-Bone at the gas station next to the docks in the Easter Basin. He's waiting for you in a four-door sedan. No, okei, okay, selvä. Pomma. Homma on selvä, lähetäpä hakemaan. Otetaan mopo tästä ja lähdetään tuonne laiturille päin, sillä ottaa sedani auto meitä. En muista yhtä, kun mä tämän tehtävän tehnyt jo, mutta kohta se nähdään kyllä. Tästä on jotta... No jaa, ei tuosta pääsekään, oho. Aika hyvin se kyllä nousee. Pääsehän täältä, noniin. Täällä on kyllä sitten umpikuja taittaa olla. Eikö ei joo? Ui saakeli, oli iso pudotus säikähi jopa. Tuollahan se on jo noin lähellä. Tämä muistin mukaan, että tehtävä on jopa tehty. Vähän vaikuttaa siitä, kun kohtaan tässä näin. Joo. Auto, kun mennään siellä odottaa sitä, kun ukko asseen kanssa. Tuolla, niin kuin tuolla näkyy ihan tuolla autossa takapäkillä, kun ukko kyykkii jo. Man, what the hell everybody anyway? No niin. Hei, kato takapenkille. No ei hitto, se on sokkeja ja nyt tulee ase ohimolle. No sieltä nui. Kyllä, ollaan tämä tehtävä tehty jo. Siksi päättää vaan tuo kohtaus pois ja lähettää tuonne niin äijä käskee. Eli nyt lähetetään pakettia tuon sijaan niille seuraavaksi. En mä kyllä tätä tehtävää silleen muuten muista. Ai se on noin lähellä tuo. Jaa. Tää on sinko tuolla, okei. Päästäänkö apapa jopa sinkolla? Täällä on myös kiikali kivääri. Otetaan sekin tuosta talteen. Okei, roadblocki pitää ottaa pois ennen kuin tullekin joo. Okei, okay, tämä tehtävä tehdään tuossa riimissä, yhdessä riimissä, joka meni sitten päin helvettä, koska... Jäätiin vaan kiinni. Se on tullut, että aika vaikea tehtävä jopa. Tällä ohjaimella pitäisi ehkä käyttää hiirtä tuohon ampumiseen. Nyt on tämmöisiä tietukka, jotka pitää ampua äkkiä pois. Ilman aimaassisti aika vaikea tähätä tässä. Niin kuin näette, hiiri on ihan saatana... sekaasi.
No, tultaa vaan, tultaa monille. Okei. Okay. Aamukäystä vai et? Ensimmäinen on siinä. Tässä on vähän kiire. Tässä on niinku useampi kuin yksi näitä, eli tuolla ei vähän jäljessä jo. Mutta varmaan ainakin 5 kappaletta. Joo, tuleeko spämmiä vai niinku se pitäisi onnistua? Vaan niin vaikea on. Riimissä vaan oli niinku vaat paineet, että meni ihan vituiksi. Niinku riimissä tähän kohtaan jäätiin jo kiinni. Nui. Älä vaan. Tuolla ukko tuolla yllällä, oho. Ukkoja. Tuossa on tuolla suojeliivit olisi ihan kiva nytte. Luotiliivit. Okei, mitä ei, miksi tää voi ampua? Nytte. Tää on punainen äijä vielä. Eikö se kuole? No nyt se kuoli, joo. Okei, mennään se yltävän hyvin jopa. Eikö mä taisin riimissä jää tähän kohtaan, joo. No on pyörä tulessa, nonni. Niin ihanaa taas. Nyt on pyörällä jäähtävän kuseessa varmaan sitten. Eikö se mitenkään ne kulit menneet? On ihan mahdotonta tällä tähdä tällä ohjaimella. Ei jumalauta, no. Se on siinä. Ei kohta lähtee mulla kyllä henki. Vielä tulee joku yksi äijä. Ei saakeli. Anteeksi tämä vaikerointi, mutta täällä ottaa äijä meitä vielä. Me se pitää tappaa äkkiä pois. Tässä tuolla teki. Okei, nyt jatkuu. Pitää kata A-näppäätä, niin pirun sitä ukko jaksaa juosta. Tuo pyörä haittava myös se saa jähtäriin jälkeen. Nyt tulee tulla auto tulleen. Voi vitsi. Jaahas. Mä siikon kulit loppuu just mulla kesken. Mihin hitto se ampuu nuo kudit? En ymmärrä tää sinkkoa. On vähän kiire. Ammu nyt se paskaaks. Se vani ottaa tuossa nytte. No niin. Eikä selvittele se räjähä se vani nyt tuohon. Ei räjähtänyt, joo. Okei, se osaa ajella, se on niinku hyvä tekoäly tuo. Taettiin selvitä ehkä, oli kyllä kusinen tehtävä. En tykkää yhtään näissä, missä pitää käyttää ohjaita tähtäimissä. Ei oo tuossa aimaasistia yhtään, se on ihan mahdoton tehdä tuolla tatilla. Meillä niin herkkä kaiken lisäksi. Käänny sinne oikeelle. Ei. Kes, kyllä. Päästiin tehtävän läpi. Täydellistä. Vaikka olikin hirveetä säättöä. Tin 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 tin. 3 tähteä perässä. Joo, heippistä. Eikö vaan seuraavan tehtävä äkkiä. Mennään sä vettämään peliä äkkiä. Tulee nuo poliisit tänne. Eikö sä vetää, mitä sä lähtee poliisin perästä pois? Nui just. Eikö vaan seuraava tehtävä? Tämäkin ollaan tehty, nimestä päätille. Okei. Okay. Täällä on kiikari, kivääri, saipperi. Mullahan on jo kiikari, kivääri, mutta se pitää nyt hakkea tältä silti.
Joo, missä se on täällä? Ei nää, eikö tulla tätä olla ylempänä, joo. Tuolla, noi. Reporteri on... Okei. Okay. Asemalla pitää seuraamaan sitä tapaamispaikalle ja... Juna tulee jo aikaa, okei. Okay. Se on tuossa se asema, joo. He ei ollutkaan kaukana. Okei, se on junassa. Nyt voisi odottaa junnaa sitten. Ollaan näyttävä koneen varaja jähtää tässä kohta. Pari osuma, niin mä oon kuollut. Se on silti vaikuttaa välillä tehtävällä, että meillä ei ole tätä tehtävää edes tehnyt videolla. Tämä on ihan uusi, eli nyt päästään nauttimaan uudesta tehtävästä. Nyt ei ole niitä samoja enää, mitä on tehty aikaisemmin jo. Eli nyt tuossa kohdassa skippasin turhaa vahingossa tuon... Anteeksi, onpa nätti nainen siinä. On kyllä naamaa nähnyt, mutta... Muuten näytti hyvältä. Vähän keulittaa samalla. Vähän röhää, vaikka meillä on rahaa niin 100 miljoonaa jo tyyliin. Oi hitto! Okei, juna tuli vastaan. Ja se arvataan, että niin lyhyt on tämä juna kyllä. Tässä on vain pari vaunua. Ei mikään niinku kovin iso. Mut ei oo Amerikan meininkiä täällä. Sit saa näin, jos mun pitää sipulla ampua, niin miten mä sillä osu mihinkään. Ihan mahdoton sä tähätä mihinkään. Niin kun tänne koostuva autolla, niin olisi ollut kuseessa käytännössä. Pitää jäädä tuon vaunun taakse, tuli tulisi junaa vastaan. Niin hyvin tuo savu tulee tuo äijän läpi. Huppari läpi tulee savu. Älä enää mitään kyllä nytte. On kyllä pimeä tunneli. Nyt tulee taas junaa vastaan. Joo. Ei se mitään. Tämä en mä kyllä tehtävää muista jostain aikaisemmista niinku nuoruudesta, niin mä oon tämän pelannut pari kertaa läpi. Jotta tässä nyt flashbackia jatkuvasti tulee, kun mä täällä ajelen. Tämä on kyllä pitkä matka. Hyvä reporteri takia täällä jahattaa niinku junnaa koko Amerikan halki. Nyt tulee taas tunneli. Ollaan ihan umpitunnelissa. Mutta varmaan tässäkin tulee junaa vastaan. Villi veikkaus. Nyt muuten ollaan tällä ekaa kaupungissa jo. Ja se juna tuli, mistä arvasi? No joo, tervetuloa Los Santokseen taas. Okei, juna asemalla. Mäkäs nyt tähän pysähy. Mitä ihmettä? Reportti lähti junasta pois. Täällä. Mitä fit? Sanoko mitä? Mitä helvettiä nyt mä teen täällä? On vähän niinku klapaa sanotaanko näyttää hukassa. Täällä mitään asemaa ees oo. Eikö onhan tässä asema, joo. No niin, mä rupesin itse tossa jo säiltämään, että mitä helvettiä. No niin, seurattaa sitä, ei saa jää kiinni. Onpa meidän äijä musta. Siinähän se on. Reporteri 22. Lempälä sanomista päivää.
Jaa. Okei, tarvittaa auto, se nimittäin ehtii taksia tuossa. Täällä on niinku poliiseja. Miten, mistä mä nyt saan auton täältä? Oi jumaliste. Toi mukaan, ei poliisit niinku haittaa tehtävässä. Nyt tulee mitään kytät perään tästä. Näin. Saatiin painaa tämän hieno urheiluauto. Me ei saa hirmu lähelle ajaa, kun jää kiinni heti. Voisi tulla palkki huutamaan jo housiannaa. Tuo on poliisi. Jumaliste. Mä vähän ärsyttää kyllä tuo poliisi, mutta eikä se haittaa. Taas käännyttää oikeelle, minne liian matka on. Nyt lähti kytät pois, jes. Ajatella taksi vähän ajelee, miten sattuu. Onko se nyt kiire johonkin? Jaa. Mutta kiva olla taas täällä kaupungissa. Nyt taittaa, kun ei pysähdy vielä. Se vaihtuu vaan kaistaa, sitä vaihtuu takaisin. Mitä ihmettä? Nyt taitaa olla kännikuski tuolla taksissa. Mitä hitto se tuolleen koukkas? Älä jää kiinni, älä jää kiinni. Huhhuh, olipa lähellä. Ei varmaan jotenkin epäilytä, kun tämmöisellä auto hidastelee tältä takana. Ajelee miten sattuu, ei yhtään niinku epäilyttävää toimintaa tämä. Okei, nyt mennään tänne laiturialueelle. Siistiä vaan. Nyt sitten odotellaan, että se tapaa se kohteen tuolla. Pysytään tarpeeksi kaukana, niin peli kehottaa nyt tässä. Okei. Molemmat ampua snipulla. Niinku mistä nyt zoomaa tätä? Ah, tuosta noin. Pitäis käyttää varmaan hiirtä tähän. Invertti hiiri. Mitä nyt satana osua noihin? Voi jumalistee. Tää peli kyllä ammulta on ihan kauhea tällä nuussa tuuppeella. Tässä on mitään järkeä. Näin, se jäi siihen nyt. Rahanaa. Varmaan ei varmaan pakko sinne puhua käyttää, mutta käytipähän nyt kuitenkin. Mennään tonne kämpälle ja ruvetaan lopettamaan tämä jakso. Eli kiitoksia kaikille tästä säädöstä. On kyllä vaikeita, mutta nautin tosilti ja muistoja pallaa jatkuvasti, kun tää pelaa mieleen. Tämä kun tämä tietokoneella ohjata käyttää, niin se mittaa aimaa sit apua. Tosi vaikea selittää, mutta se on ihan mahdoton tähätä. Ja sit tuolla hiirellä. Se on invertti, eli niinku mäkänä ylös, niin se menee alas sitä. Tai se tosi herkkä. Joo, täällä on meidän asunto. Rantakämppä ja miltä näyttää sisällä? Oho, lattia kiiltää. Onpa muuten siistin näköinen. Varmaan tämmönen lattia on vaan kyllä sitä loppujen lopuksi aika ärsyttävä. Kaikki näkyy tossa sitä, mutta helppo kyllä puhistaa varmasti joo. Eikä vaan kiitoksia kaikille. Nyt taas ensi jakson päästään jatkamaan, niin tulee ihan uusia tehtäviä todennäköisesti kaikki. Eli pysykää kanavalla ja se on morjes, heippa.